He vastasivat, lähde, Jumala antaa sinulle sen kuninkaan käsiin. Eli kaikki ne 400 ennusti väärin. Kaikki sanoi, että lähde vaan, että kaikki menee hyvin. Mutta tämä Joosafat halusi, että kysytään vielä, onko ketään muita profeettoja. Ja sitten kutsutaan Miika paikalle, joka aluksi sanoo kanssa, että lähtekää vaan. Mutta sitten häntä kysytään, että mikä se totuus tässä on. Ja 15. Mutta kuningas sanoi hänelle, kuinka monta kertaa minun on vannotettava sinua, ettei puhu minulle muuta kuin totuutta Herran nimessä. Silloin hän sanoi, minä näin koko Israelin hajallaan vuorilla, niin kuin lampaat, joilla ei ole paimenta. Ja Herra sanoi, näillä ei ole isäntää, palatkoon he kukin rauhassa kotiinsa. Eli siinä nähtiin, että mikä se tulos oikeasti tulee olemaan. 400 sanoi, että näin, ja yksi ainoa sanoi, että tämä on se totuus. Aika iso ero. Ja sitten kysellään, että miten näin voi olla. Ja täällä löytyy vastaus jakeessa 19 ja jakeeseen 22. Ja Herra sanoi, kuka viekottelisi Ahabin Israelin kuninkaan lähtemään sotaan, että hän kaatuisi Gileadin Raamotissa? Mikä vastaisi siihen, mikä vastasi niin, mikä näin? Silloin tuli henki, asettui Herran eteen ja sanoi, minä viekottelen hänet. Herra kysyi häneltä, miten? Hän vastasi, minä menen valheen hengeksi kaikkien hänen profeettansa suuhun. Ja silloin Herra sanoi, saat viekoitella, siihen sinä pystyt, mene ja tee niin. Ja katso, nyt Herra on pannut valheen hengen näiden sinun profeettansa suuhun, sillä Herra on päättänyt sinun osaksesi onnettomuuden. Tässä on ne kolme asiaa, jotka tuli nyt esille, jotka liittyy Jumalan tuomioon. Ne on aika erilaisia, mitä me ehkä osataan ajatella, miten me yleensä ihmisjärjellä ajatellaan, mitenkä Jumala tuomitsee. Ja tässä on kolme asiaa, joista ensimmäinen, mitä mä oon otsikoinut sen itse tänne, mä oon kirjoittanut, on se, että ensimmäinen asia on se, että Jumala lopettaa korjaamisen. Eli Jumala lopettaa sen, että hän ohjaa enää meitä, puhuu meille. Mua on puhutellut tämä kohta Raamatussa. Tämä on saanko tämän? Joo. Roomalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa. Puhuu meistä ihmisistä, jae 22. Kehuessaan viisaita olevansa, he ovat tyhmiksi tulleet. He ovat katomattoman Jumalan kirkkauden muuttaneet katoavaisen ihmisen ja lintujen ja nelijalkaisten matelevia paisten kuvan kaltaiseksi. Sen tähden Jumala on heidän sydämensä himoissa hyljännyt saastaisuuteen häpäisemään itse omat ruumiinsa. Nuo, jotka ovat vaihtaneet Jumalan totuuden valheeseen ja kunnioittaneet ja palvelleet luotua enemmän kuin luoja, joka on ylistetty iankaikkisesti. Aamen. Tuossa on toi sana, että Jumala on hyljännyt heidän. Ja tämä lause on se Norvannon, tämä on ihan suora lainaus häneltä. Rangaistus on se, että ihmiset saavat kaikessa rauhassa tehdä, mitä heidän päähänsä pälkähtää, eikä Jumala estä heitä. Eli kun me mietitään joskus, että joku ihmiset, ne vaan elää elämää ja tuntuu, että kaikki menee hyvin. Ja monta kertaa me uskomat joudutaan taistelemaan monien asioiden kanssa ja miettimään, että mulla on tämä ja tämä vaikeus ja niin edespäin. Jollakin taas elämä menee vaan näin. Mutta se on todellisuudessa Jumalan tuomio heitä kohtaan. He saa tehdä mitä haluaa. Silloin kun Jumala välittää meistä, niin silloin hän pysäyttää meidät.
Te tiedätte hebrealaiskirjan kohdan, että mä otan sen ihan tarkkaan, ettei tuu sinne päin. Otetaan hebrealaiskirje 12. Ja sieltä jakeet vaikka 5-12. Te olette unohtaneet kehoituksen, joka puhuu teille niin kuin lapsille. Poikani, älä pidä halpana Herran kuritusta. Äläkä menetä toivoasi, kun hän sinua nuhtelee. Sillä jota Herra rakastaa, siis jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa. Ja hän ruoskii jokaista lasta, joka hän ottaa huomaansa. Kurituksenne te kärsitte, Jumala kohtelee teitä niin kuin lapsia, sillä mikä on lapsi, jota isä ei kurita. Mutta jos te olette ilman kuritusta, josta kaikki ovat osalliseksi tulleet, silloin te olette äpäriä ettekä lapsia. Ja vielä, meillä on ruumilliset isämme kurittajina ja heitä me kavahdimme, emmekä paljon ennemmin olisi alamaiset henkien isälle, että eläisimme. Sillä nuo kurittavat meitä vain muutamia päiviä varten oman ymmärryksensä mukaan, mutta tämä kurittaa meitä tosi parhaaksemme, että me pääsimme osalliseksi hänen hyvyydestään. Mikään kuritus ei tosin sillä kertaa näytä olevan iloksi, vaan murheeksi. Mutta jälkeenpäin se antaa vanhuskauden rauhan hedelmän niille, jotka sen kautta ovat harjoitetut. Sen tähden ojentakaa hervoneet kätenne ja rauenneet polvenne. Sillä jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa. Eli oikeastaan se on huolestuttavaa, että jos ei Jumala puutu asioihin, jollei hän kurita meitä, jollei hän ohjaa meitä. Vaikka se on kivaa. Me tehdään vankilatyötä ja me ollaan tavattu näitä miehiä, suurin osa heistä on miehiä. Ihan tilastollisesti 93% on miehiä, 7% on naisia. Ja usein se tilanne on se, että isä ei ole paikalla, häntä ei ole ollut, tai sitten, että isäsuhde on ollut tosi vääristynyt. Esimerkiksi Pauli Joona, joka on julkisesti kertonut siitä, niin hän nukkui aina päällysvaatteet päällä kotona. Ja syy oli se, että isä tuli yöllä hänen kimppuunsa. Ja silloin piti lähteä pakoon. Äkkiä mentiin ulos, mentiin joko ulkosaunaan tai ulkovessaan yöksi. Ja yritettiin siellä pysyä lämpimänä. Piti olla vaatteet päällä. Ja tätä jatkui niin kauan, kun hän pääsi poika kotiin. Ja se oli hänelle helpotus, koska siellä sai nukkua sängyssä yövaatteet päällä, ei tarvinnut olla vaatteet päällä. Tai ajatelkaa, että minkälainen vääristynyt isäkuva, isäsuhde heillä monilla on ollut näillä miehillä. Ja sitä kautta se Jumala-suhde heidän elämänsä on tuhoutunut. Kiitos Jumalalle, että näitä vankia tulee uskoon ja sen takia me ollaan innostuttu tästä vankilatyöstä, että me ollaan niin runsaat 13 vuotta käyty. Esimerkiksi Kylmäkosken vankilassa. Eli rangaistus on se, että ihmiset saavat kaikessa rauhassa tehdä, mitä heidän päähänsä pälkähtää, eikä Jumala estä heitä. Se on rangaistus, se on Jumalan tuomio. Ajatelkaa, että ihmiset tekee mitä vaan haluaa. Elää niin kuin pellossa, tekee mitä mieleen juolahtaa. Eikä Jumala korjaa heitä. Me haluttaisiin, että nyt Jumalan tuli ilmestyisi tässä tilanteessa. Mutta se on myös Jumalan armoa, koska nämä monet uskosta osattomia, he ei tiedä sitä. Voi olla, että kun tulee heidän etsikkoaikansa, josta mä tuun tässä lopuksi vielä puhun, niin silloin he voi nähdä totuuden ja voi nähdä sen, että miten Jumala ajattelee tästäkin asiasta. Eli ensimmäinen vaihe on se, että Jumala ei korjaa. Siis Jumalan tuomiossa on se, että Jumala antaa meidän tehdä mitä vain. Toinen vaihe on se, että Jumala sallii, Jumala antaa, niin kuin tässä
Miikan kertomassa kohdassa, missä hän puhui, toinen aikakirja, palataan siihen. Silloin hän sanoi, että minä näin koko Israelin hajallaan vuorilla niin kuin lampaat, joilla ei ole paimenta. Ja Herra sanoi, näillä ei ole isäntää, palatkoon he kukin rauhassa kotiinsa. Siis ensimmäinen vaihe se, että Jumala enää korjaa, toinen vaihe se, että hän lähettää paimenia, vaihtaa ne hyvät paimenet ja laittaa huonot paimenet tilalle. Sen, mitä nämä ihmiset niin kuin haluaa, mitä ne haluaa kuulla. Eli tämä on se kakkosvaihe. Ensin ykkösvaihe on, että Jumala enää korjaa mitään. Monta kertaa me ajatellaan, katsotaan jotain, että miten Jumala sallii jossain, joten ihmisten elämässä tai seurakunnissa tollaista elämää, mutta se on surullista, että voi olla, että Jumala on jo hylännyt heidät kokonaan. Että Jumala ei enää puutu näihin asioihin. Ja se on surullinen tilanne. Se on surullinen paikka, jos ollaan siinä tilanteessa, jotta Jumala ei enää korjaa. Se on suurta Jumalan armoa, että hän, niitä lapsia, joita hän rakastaa, että hän puuttuu heidän elämäänsä. Hän puhuttelee heitä, korjaa, johdattaa ja vie oikeille tielle. Jos mennään vähän pieleen, mennään pois siltä kaihalta tieltä. Ja sitten se kolmas vaihe. Se tuli siinä toisen aikakirjan kohdassa. Kun Herra sanoi, kuka viekottelisi Ahabin Israelin kuninkaan lähtemään sotaan. Hypätään tessalonikalaiskirjeeseen, toiseen tessalonikalaiskirjeeseen ja toiseen lukuun. Jakeet 11 ja 12. Eli tämä on se kolmas vaihe. Ensin oli se, että Jumala enää korjaa. Kakkosvaihe oli se, että hän lähettää vaihtaa paimenet. Ja kolmas vaihe on se, että Jumala lähettää eksytyksen. Sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen niin, että he uskovat valheen. Että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Tämä on surullinen tila. Oikeastaan nämä kaikki on surullisia tiloja, mutta tämä on se viimeinen, että Jumala lähettää eksytyksen. Hän sallii tapahtua sen, että valheen henki tulee. Ja jotka tuomittaa sen, jotka eivät ole uskoneet totuutta. Me tiedetään, että Jumalan sana on totuus. Me tiedetään, että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Hän on totuus. Niillä ei ole suhdetta Jeesukseen, jotka ei lue hänen sanaansa. Ne on helppo eksyttää, koska ne menee usein tunteiden mukaan. Voi olla niin kuin hyviä, mielenkiintoisia juttuja, mitä puhutaan, mutta onko ne Jumalan sanan mukaista? Sen takia on tärkeää, mä uskon, että Mauri tässäkin seurakunnassa, niin kuin Tampereellakin, kannustaa meitä siihen, että me luetaan itse Jumalan sanaa. Että me itse tutkitaan sitä. Ja me tiedetään silloin, että onko tämä Jumalasta vai ei. Puhunko Jumalan sanaa vai puhunko omiani? Onko tämä jotain löpinää vaan ajan kulua, joka voi olla ihan mielenkiintoistakin. Vaan että onko Jumalan sana se, millä me testaamme kaikki. Jumalan sanan kautta. Nyt tämä on aika synkkä, eikö se ole? Jumala antaa kaiken mennä, se on niin kuin Jumalan tuomiota. Jumala vaihtaa paimenet ja sitten hän lähettää vielä eksytyksen. Mutta mä sanon, että jos te turvaatte häneen, elätte rukoillen ja luette Jumalan sanan, Jumala on varjelva meidän. Ja tämä koskee erityisesti ei-uskovia, mutta myös meitä Jumalan kanssa. Koska hebrealaiskirje
sanoo näin. Se on ensimmäinen Pietarin kirja 4. luku ja 17. Sillä aika on tuomion alkaa Jumalan huoneesta. Mutta jos se alkaa... Sillä aika on Jumalan tuomion alkaa Jumalan huoneesta, mutta jos se alkaa ensiksi meistä, niin mikä on niiden loppu, jotka eivät ole Jumalan evankeliumille kuulijaksi? Eli me voidaan ajatella, että okei, että tämä koskee niitä uskosta osattomia, jotka elää tuolla miten haluaa. Mutta Jumala erityisesti koskettaa ja puhuu omalle seurakunnalle ja haluaa puhutella meitä uskovia. Tuomi alkaa ensin Jumalan seurakunnasta. Sillä Jumala haluaa pitää huolta omasta laumastaan ja omasta seurakunnastaan. Että ei kukaan meistä, teistä ei eksyisi. Ja nyt se iloinen asia, joka ei välttämättä ole aina iloinen asia siinä hetkessä, kun me ollaan siinä, on Jumalan armon aika, on Jumalan etsikkoaika. Etsikkoaika meille ihmisille. Muistan oman etsikkoaikani. Sanotaan Raamatussa Jobin kirjassa, että Jumala kahdesti tai kolmasti kutsuu ihmistä. Ja oma etsikkoaikana ensimmäinen oli, kun olin 12-vuotias. Mä istuin pelastusarmeijan penkissä ja kuulin siellä ne herätyskokous. Tämä on muuten nimetty herätyskokouksena. Niin mä olin itse tämmössä herätyskokouksena, 12-vuotias pieni poika. Ja mä tärisin siellä penkissä. Mä oikein niin tärisin, koska se Jumalan sana tuli niin kohtaan. Se puhutteli ja se oli niin sillai kohti käyvää. Ja mä uskon, että siellä kylvettiin se siemen. Mä menin silloin pienenä poikana alttarillekin, mutta sanotaanko, että siitä alkoi semmoinen luisuminen poispäin Jumalasta. Kunnes sitten 23 vuotta sitten mä tulin syntisen paikalle. Selvästi näin sen, että mun elämäni ei ollut oikein Jumalan edessä. Mä olin ravintolassa, olin tiskiukkana siellä ravintolassa ja ravintolan lattialla tiskiukan kopissa, kukaan ei nähnyt sitä, mä rukoilin, Jeesus, armahda minua, anna mun syntini anteeksi ja tuu mun elämääni. Itkin siellä lattialla ja näin sen, että mä tarvitsen Jeesus. Kukaan muu ei voi mua tästä pelastaa kuin Jeesus. Ja sen jälkeen mun elämäni muuttui totaalisesti. Mun elämän arvoni muuttui totaalisesti. Myin osuuteni siitä ravintolasta ja lopetin kaikki ne siihen liittyvät jutut. Olin vähän aikaa ihan tyhjillä oikeastaan, että mitä tästä nyt tulee. Mutta Jumala on pitänyt huolta. Saanut elää köyhää elämää, mutta samalla rikasta elämää. Sillä tavalla, että Jumala on pitänyt huolta. Vaimon kanssa just eilen, kun jutujettiin, että ajattelin, että jos olisi valtavasti rahaa, olisi pankkitilit täynnä rahaa ja muuta, niin mun mielestä se olisi aika tylsää. Että on paljon jännempää näkyy miettiä, että miten Jumala tästäkin tilanteesta meidät auttaa ja johdattaa ja on auttanut. Epeneessä, niin kuin sanotaan, että tähän asti Herra on auttanut. Kiitän siitä Jumalaa joka päivä. Että tässä voin olla. Etsikkoajasta. Jumalan pyhä henki näyttää todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion. Taas Jumalan tuomiosta puhutaan. Tuli siinä. Synnin, vanhurskauden ja tuomion. Ja
Mulle tuli kerran sähköpostiin semmoinen kysely, joku henkilö oli jotain seurannut omaa julistustani jossain paikassa tai jotain ja kysyi, että onko se Raamatun mukaista, että puhutaan etsikkoajasta? Että voiko semmoista puhua? Luukas 19. Ja siellä kohta, jossa Jeesus lähestyy Jerusalemia. Ja hän ennustaa Jerusalemista. Jakeesta 41 jakeeseen 44. Ja kun hän tuli lähemmäksi ja näki kaupungin, itki hän sitä. Ja sanoi, jospa tietäisit sinäkin tänä päivänä, mitä rauhaasi sopii. Mutta nyt on se sinun silmiltäsi salattu. Sillä sinulle tulevat ne päivät, jolloin sinun vihollisesi sinut pallilla saartavat ja piirittävät sinut ja ahdistavat sinua joka puolelta. He kukistavat sinut maan tasalle, surmaavat lapsesi, jotka sinussa ovat, eivätkä jätä sinun kiveä kiven päälle sen tähden, ettet etsikkoaikaasi tuntenut. Eli Jeesus itse, meidän vapahtajamme, käyttää sanaa etsikkoaika. Eli se on varmasti raamatullinen sana, etsikkoaika. Ja sitä on jopa jotkut tutkinut ja tullut siihen toteamukseen, että eniten, sanotaanko, Jumala kutsuu ihmistä on juuri nuoruudessa, lapsuudessa. Sen takia lapsityö, nuoristyö on tosi tärkeä. Chris Kilburn on kirjoittanut kirjankin siitä, ja hänen mukaansa 85% tulee uskoon 4-14-vuotiaina. 4-14-vuotiaina. Mulle se oli järkytys. Tai sen, että me suurimmaksi osassa keskitetään tämä evankeliointityö, ja me keskitetään vanhempiin. Me käydään vankiloissa, jossa on niitä miehiä. Hekin on kyllä aika nuoria miehiä nykypäivänä. Sellaiset vanhan liiton miehet on hävinnyt sieltä. Kun mennään vankilaan, niin ne on sellaisia nuoria poikia, jotka istuu siellä kuuntelemassa. Jumala kutsuu meitä 2 tai 3 kertaa elämämme aikana. Ja se on hyvin tärkeä aika. Ja se on Jumalan armon aika. Vaikka se ei ole välttämättä helppo aika, mutta se on se aika, jolloin Jumala puhuttelee meitä. Näyttää meille synnin. Ja se on se tärkeä, että me nähdään se oma tilamme. Ennen kuin mä tulin uskoon, niin mä pidin itseäni, että mä oon aika hyvä ihminen. Mä oon kyllä ihan hyvä. Mutta kun Jumalan pyhä henki tuli ja näytti mun synti, niin mä olin, niin kuin Paavali sanoi, syntisistä suurin. Ja se painoi mut polvilleen. Se painoi mut siihen tilanteeseen, että mä oon lattialla rähmälläni ja rukoilen Jumalan armoa. En ollut enää niin hyvä ihminen, vaan näin, että mä tarvitsen Jumalan armoa. Mä tarvitsen pelastusta, mä tarvitsen hänen syntien anteeksi antamistani ja saamista, että mä voin jatkaa eteenpäin. Etsikkoaika on kreikan kielellä kairos, eli tämmöinen aika. Ja se on myös sana episkope, eli tarkastus ja vierailu. Eli tulee joku aika, niin, ja tarkastus ja vierailu, ja tulee joku aika, jolloin Jumala puuttuu meidän elämäämme. Eli jos me ollaan saatu elää elämämme sillä niin kuin miten haluttu, tehty mitä vaan, niin se on oikeastaan surullista, koska Jumala ei puuttunut meidän elämäämme. Se on oikeastaan sitä Jumalan tuomiota. Mutta se on Jumalan suurta armoa, kun hän puuttuu meidän elämäämme. Hän yhtäkkiä kääntää katseemme, tekee tarkastuksen, että hei, miten se Harri nyt touhuaa tuolla? Onko se lähtenyt seuraamaan Jeesusta vai ei? Ja hän armossaan kutsuu meitä. Ja se voi olla just se aika, kun me näemme sen oman syntisen tilanne. Ei tule uni, kun me mietimme sitä, että Herra, armahda minua, että mä oon niin syntinen. Mutta se on myös se ihana aika, jolloin me voimme tulla uskoon, jolloin Jumala kutsuu meitä.
Mä en tiedä, minkälaisessa elämäntilanteessa olet tällä hetkellä. Jos et saa uskossa ja Jumala kutsuu, niin tänään on pelastuksen päivä. Käänny hänen puolensa. Voit tulla tänään uskoon, jos Jumala on näyttänyt sulle sun syntis ja näyttänyt se, että hän on ainoa, joka sinut voi siitä pelastaa. Käänny hänen puoleensa. Anna elämäsi hänelle, niin kuin mä tein 23 vuotta sitten. Elämä ei tule välttämättä helpoksi, niin kuin Mauri sanoi. Mutta se on yltäkylläistä elämää Jeesuksen kanssa. Ja se on ainoa tie, joka vie perille taivaan kotiin, isän luo. Turvaa hänen. Jos sä oot uskossa, ja Jumala on antanut sulle etsikkoajan, jolloin hän haluaa korjata sun elämää. Kääntää sitä peräsintä vähän toiseen suuntaan, minne se on ollut menossa. Niin se on myös Jumalan armo. Se on sitä, että hän on puuttunut sun elämääsi ja haluaa, että sä et eksy. Se on surullista, jos hän ei korjaa sua. Se on surullista, jos hän antaa sun aan mennä eteenpäin ja sanoo, että jatka vaan tuohon tyyliin. Vaan että sitä, jota hän rakastaa, niin sitä hän myös kurittaa. Siihen, sen elämään hän haluaa puuttua eri tavoilla. Luther sanoi kristinopissa kohta 67, että Jumalan pyhä henki herättää surutonta syntistä elämänkohtaloilla. Eli elämänkohtalot on niitä, kun meidän elämään tulee niitä pysähdyksiä. Joku läheinen kuolee, tulee ero tai niin edespäin. Ne on niitä, jolloin me pysähdytään. Kärsimyksillä. Eli ne sairaudet ja muut, mistä Mauri puhui, jotka myös uskovien elämään. Ne voi olla niitä aikoja, kun Jumala kutsuu meitä lähemmäksi itseensä. Toisten esimerkillä. Eli se on, että joku läheinen tulee uskoon. Ne vankien todistuksia me ollaan kerätty nyt jo joitakin vuosia. Ja me kerätään lähinnä sen takia, että se voisi puhutella niitä toisia vankia, että joku toinen vanki on tullut uskoon. Joku on tullut todella syvältä. Kolmoismurhaaja tunnustaa kaksi murhaa ja kertoo siitä, että Jeesus on hänen Herransa. Uskomatonta, mutta Jumala voi tehdä sen. Eli Jumalan pyhä henki herättää surutonta syntistä elämänkohtaloilla, kärsimyksillä, toisten esimerkillä, mutta sitten se kaikista tärkein, ja siihen mä haluan päättää, erityisesti Jumalan sanan kautta. Tämän kautta Jumala erityisesti meitä kutsuu. Turvaa Jeesukseen ja turvaa hänen sanansa. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Amen.